Tulkaa mukaan vaihtamaan vapaalle. Tulkaa mukaan vesille ja rannoille, nauttimaan jokaisesta hetkestä, kalastamaan, uimaan, olemaan, tekemään mieluisia asioita, elämään oikeaa vapaa-aikaa. Vaihtakaa vapaalle. Tulkaa mukaan kokemaan suomalainen luonto parhaimmillaan. Sinne sopivat tuotteet, jotka tekevät olonne miellyttäväksi ja helpoksi, menemisenne vauhdikkaaksi ja vapaa-aikanne vapaammaksi. Sinne sopivat kesäiset reippaat asut. Tulkaa mukaan tekemään kaikki vapaa-ajan ostoksenne SOK-osuuskaupasta ja Sokoksesta. Osallistukaa samalla vaihda asu vapaalle -kilpailuun. SOK-osuuskaupat. Sokos.